Tänä iltana myytin purkajat. Aika hyvä. Ja tervetuloa mukaan. Me olemme myytin purkajat. Ja tämän päivän myyttinä on, voiko pelästyksestä todella saada sydänkohtauksen? Niin. Ja tekin jo varmaan olette nähneet tämän seuraavan mainoksen. Seuraava kohde on Min dynastian aikainen vaasi. Lähtöhinta 500 000. Olkaa hyvä, tehkää tarjouksia. 600 000 siellä herra. 700 000 puhelimessa. 800 000 rouva. 900 000 puhelimessa. 1 000 000 siellä herra. Tuleeko muita tarjouksia? Ei tule. 1 000 000 ensimmäinen. 1 000 000 toinen. 1 000 000 kolmas. Sydänkohtauksia, varo sydänkohtauksia. Tutustu sydänkohtausriskiisi. Aspirincardio.fi. Kun minä näin tämän mainoksen, niin minä ainakin jäin miettimään, että voiko pelästyä niin paljon, että siitä seuraa sydänkohtaus. Hmm. Ja asiaa tulee myöhemmin kommentoimaan asiantuntijalääkäri. Joo. Rakas naapurimme Tapani. Jep. Mutta sitä ennen hieman omakohtaisempia kokeita. Mm-hmm. Toi on aika hyvä. Joo, se löytyy täältäkin. Näytätkö? Se oli siellä vasemmalla yläkulmassa. Okay. Pelästyit sä edes? No pelästyin. Mutta tarpeeksi. Ja kuten huomasitte, tästä kohtauksesta ei nyt varsinaista sydänkohtausta saatu aikaa. Niin, mutta nyt on aika siirtyä vahvempiin lääkkeisiin. No pelästyitkö? Pelästyitkö? Nyt mä kyllä pelästyin ihan oikeesti. Mut et tarpeeksi. No en niin. Eikö ole muuten piru hyvät stereot? Mutta silti selvittiin ilman vakavampia seuraamuksia. Mutta kuinkahan käy seuraavassa kokeessa? No pelästyit sä? Pelästyin. Mut et tarpeeksi. Ja kuten näkyy, selvisimme kokeista ilman suurempaa draamaa. Ja sen takia päätimme kysyä asiantuntijalta, voiko tämä myytti todella pitää paikkaansa? Niin, ja siksi meillä onkin täällä paikalla naapurimme asiantuntijalääkäri Tapani. Tervetuloa. Kiitos. Terve. Moi. Moi. Meitä siis todella kiinnostaa, että voiko säikähdys aiheuttaa sydänkohtauksen? Ja mistä sydänkohtaus johtuu? No, tästä oli parikin kysymystä. Aloitetaan ensiksi siitä, että mistä sydänkohtaus oikeasti johtuu. Sydämeen verisuonet, sepelvaltimot kuljettaa veren mukana happea, ja sepelvaltimot saattaa joskus ateroskleroosin eli valtimokavettoman taudin takia ahtautua, sinne kertyy plakkia. Tämmöinen plakki, joka on oikeastaan sitä pahaa kolesterolia, niin se saattaa joskus voimakkaan fyysisen tai psyykkisen rasituksen aikana revetä, ja sen repeimän päälle helposti kertyy hyytymä, vähän niin kuin rupihaavan päälle. Ja silloin se ahtautunut suoni menee vielä enemmän tukkoon ja loppujen lopuksi sydänlihas jää ilman happea. Sitten tulee voimakas kipu ja sydänkohtauksen oireet. Ja näin syntyy sydänkohtaus. Siis voimakas fyysinen ja henkinen stressi. Eli teoriassa säikähdys voi aiheuttaa sydänkohtauksen. Teoriassa kyllä. No, minkä takia meidän kokeet sitten meni niin kuin meni? No, onneksi ne ylipäätänsä meni pieleen. Mutta tietysti siihen, että syntyykö sydänkohtaus, niin vaikuttaa riskitekijät. Ja tällaisia riskitekijöitä on esimerkiksi ikä ja sukupuoli, tupakointi,
verenpaineen korkeus, tai siis korkea verenpaine ja korkea kolesteroli. Ja esimerkiksi myöskin perintötekijät ja ylipaino vaikuttaa. Mites, onko sulla aikaisemmin ollut mitään oireita, niin kuin aivoverenkierron häiriötä tai aivoinfarktia, angina pectorista, ohitusleikkausta tai sydäninfarktia? Angina on ollut, siis kurkku on ollut kipeä. No, se on kyllä aika eri asia. Angina viittaa yleensä kipuun ja angina pectoris rintakipuun. Ja se tarkoittaa semmoista sydänten verisuonten ahtautumisesta johtuvaa kohtauksellista kipua, joka tulee liikunnassa tai rasituksessa esiin. Joo, ei mun tietääkseni ole ollut mitään. No, se on oikein hyvä. Nimittäin aikaisempi verisuoniperäinen kohtaus automaattisesti tarkoittaa korkeaa riskiä, niin että se kohtaus voi uusiutua. Mutta me voitaisiin kyllä tarkastella vähän sitä, että minkälainen riski sulla on ensimmäistä kertaa saada sydänkohtaus. Siinä on apun välinen hyvä skoretaulukko. Jos on ollut aikaisempi verisuoniperäinen tapahtuma, niin silloinhan tietysti lääkityksen täytyy olla kohdella ja elintapoihin on täytynyt jo puuttua. Mutta nyrkkisääntönä on tässäkin se, että jos riski seuraavan 10 vuoden aikana saada sydänkohtaus ensimmäistä kertaa 10% tai enemmän, niin viimeistään silloin täytyy puuttua näihin asioihin. Semmoiset asiat vaikuttaa muun muassa kolesterolin, verenpaine ja tupakointi ja sitten ikä ja sukupuoli. Joo, tässä näyttääkin olevan tämmöinen sukupuolihomma, että miehillä mahdollisuus saada tällainen sydänperäinen tauti, niin on näköjään suurempi. Ja ikäkin vaikuttaa. Kyllä, juuri näin. Mitäs ikäinen Toivo sä olet? No, 55-vuotias nuori mies. Hep. Nythän näyttää siltä, että Toivolla on mahdollisuus saada sydänkohtaus, koska sä oot poltellut sitä tupakkia. Tupakointi on tärkeä tekijä. Täällähän on ihan oma sarake sitä varten, jos tupakoi, jolloin ne arvot on paljon suuremmat. Mites sun ikä oli se 55, se tulee tosta kohtaa. Mites sun kolesteroli ja verenpaine? No, yläpaino oli 160 ja kolesteroli oli päälle 6. Eli jos tästä taulukosta katsoo, 160 löytyy tuolta ja täällä on tupakoivien sektori ja sitten kolesteroli oli päälle 6, niin sulle tulee 11% riski seuraavan 10 vuoden aikana. Mitäs sun muut elintavat? No, kyllä me nyt liikutaanko rakennetaan tätä studiota. Ja makkaraa kai en ole syönyt enää niin paljon kuin ennen. Kumpikin on oikein hyvä. Tärkein keino vaikuttaa tietysti on ne elämäntavat ja silloin liikunnan lisääminen, tupakoinnin lopettaminen ja ravintotottumusten tarkastelu tai tarkastaminen on ne keinot, millä päästään eteenpäin. Okay. Eli siis itse voi vaikuttaa näihin riskitekijöihin? Kyllä, itse voi vaikuttaa paljon riskitekijöihin. Toisaalta Toivon kohdalla niin se riski oli selvästi koholla, joten myöskin lääkitys tulee harkita, vaikka verenpainekin on jo hoidossa. Eli toivoa on. Ja tarmoa. Mitäs lääkkeitä tähän voi käyttää? Tosiaan korkean riskin potilailla useimmiten aloitetaan lääkitys ja yleisin lääkitys on asetyylisalisyylihappo. Bayerin Aspirin Cardio on nimenomaan tätä tarkoitusta varten kehitetty niin kutsuttu sydänaspiriini. Sen käyttötarkoitus on estää veritulppia sydämen ja aivojen valtimoissa verisuonissa ja siten estää myös aivoinfarkteja. Mutta eikös aspiriini ole ihan niin kuin kipulääke? On se sitäkin, mutta sen vaikutusmekanismi tässä kohtaa perustuu siihen, että se estää verisolujen yhteenliittymistä ja tämä verisolujen yhteenliittyminen taas aiheuttaa alussa sen veritulpan. Onko tätä tieteellisesti todistettu? Niin. Tämä on hyvin tieteellisesti todistettu. No, onko tämä sitten sitä samaa ainetta kuin kipuaspiriini? Sama vaikuttava aine, kyllä. Mutta tätä on vähemmän, eli annos on pienempi. Ja toisaalta tämä tabletti on kääritty kalvoon, että se sulaa myöhemmin ruoansulatuskanavassa ja sillä tavalla voidaan välttää haittavaikutuksia. No, onko siinä sitten muita haittavaikutuksia? Niin kuin jo sanoinkin, niin nämä mahasuolikanavan haitat on mahdollisia. Tälle voi olla allerginen ja jos on astma, niin tätä ei yleensä voi käyttää.
Aspirin kardion käytöstä on syytä puhua omalle lääkärille ja samoin jos tulee haittoja, niin niistä on hyvä puhua. Lääkäriltä saa myöskin lisätietoja, potilasoppaasta saa lisätietoja. Kaikkein tärkein haittaa, jos ei tee niille riskitekijöille mitään. Selvä homma. Eli siis teoreettisesti on mahdollista, että säikähdys voi aiheuttaa sydänkohtauksen. Mutta käytännössä omat elämäntavan parannukset ja ehkäisevä lääkitys voi sen estää. Kyllä, teoriassa semmoinen sydänkohtauksen riski säikähdyksessä on mahdollinen. Kuitenkin omiin elintapoihin voi vaikuttaa ja tärkeä riski on se, että ei tee mitään. Elikkä myytti on mahdollinen, mutta ehkäistävissä. Yes, mutta ihan akateemisessa mielessä vielä yksi kysymys, että minkälainen säikähdys voisi aiheuttaa sydänkohtauksen? No siihen on vaikea vastata, mutta älkääs nyt säikähtääkö, mutta toi on mun moottorisaha ja tuolla on mun lumilinko ja sen vieressä on mun työkalupakki ja mun rullaluistimet ja mä aion ottaa ne mukaan. Jaha, me kiitämmekin nyt Tapania näistä asiantuntijalausunnoista ja näyttää siltä, että meiltä aika alkaa olla päättymässä ja mehän olemme Toivo ja Tarmo ja me olemme Myytin purkajat. No niin, nyt tää meni hyvin. Kiitos. Mä haluaisin lainata vielä sit sun työkalupakki. Otetaan sen loppuun noin sit. Joku vielä myytin purkaa ja... Niin. Okei. No niin. Edit. Edit. No edit. Tästä pannaan sitten editoidaan. Okei, joo. No niin. Myytin purkajat.